Todistajana oikeudenkäynnissä. Oikeudenkäynneissä on lähes aina erimielisyyttä siitä, mitä on tapahtunut, mitä on sovittu tai mitä vastuita osapuolilla on toisiaan kohtaan. Asioita pyritään selvittämään todistelun avulla. Asianosaisten nimeämillä todistajilla on tällöin erittäin tärkeä rooli tietolähteinä. Todistajan kertomus saattaa olla ainoa keino selvittää, mitä oikeudenkäynnin kohteena olevassa rikos- tai riita-asiassa todella on tapahtunut. Henkilötodistelu on suullista ja välitöntä, eli se tapahtuu oikeudenkäynnissä asioista kertomalla. Esitutkinnassa tehtyä todistajan kuulustelua ei voida suoraan hyödyntää oikeudenkäynnissä. Todistaminen on kansalaisvelvollisuus, eikä siitä voi kieltäytyä. Todistajaksi kutsuminen. Tavallisesti todistaja kutsutaan oikeuteen kirjeitse. Todistajan on tultava oikeuteen kutsussa mainittuna aikana, ellei hänellä ole sellaista estettä, jonka vuoksi hänen on mahdotonta saapua paikalle. Esteenä oikeuteen saapumiselle voi olla oikeuteen saapumisen estävä sairastuminen, yleisen liikenteen keskeytyminen tai muu ennalta arvaamaton poikkeustilanne. Esteen hyväksyttävyydestä päättää aina oikeuden puheenjohtaja. Todistajalle määrätään uhkasakko, jos hän ei saavu oikeuteen eikä hänellä ole hyväksyttävää syytä poissaoloon. Todistaja kutsutaan nimeltä istuntosaliin. Todistaja on salissa vain kuulemisensa ajan, ei koko oikeudenkäyntiä. Oikeudenkäyntipäivänä todistajan tulee varautua siihen, että etukäteen annetut aikataulut eivät aina pidä suunnitellusti. Salissa puheenjohtaja selostaa tarkemmin todistajan kuulemisen kulun, esittelee läsnäolijat ja valvoo, että kuuleminen tapahtuu hyvässä järjestyksessä. Aluksi todistaja antaa todistajan vakuutuksen. Itse kuulustelun suorittaa joko syyttäjä tai se asianosainen, joka on todistajan kuultavaksi nimennyt. Yleensä todistajaa pyydetään aluksi omin sanoin kertomaan havainnoistaan ja muistikuvistaan. Sen jälkeen kuulustelija esittää lisäkysymyksiä. Myös vastapuolella on mahdollisuus esittää omia kysymyksiä todistajalle. Todistajan on puhuttava totta. Todistajan on kerrottava oikeudessa kaikki, mitä hän tietää käsiteltävästä asiasta. Todistaja ei puhu kenenkään puolesta tai ketään vastaan. Jos todistajan havaitaan valehdelleen tai tietoisesti salanneen jotakin asian vaikuttavaa, voidaan häntä syyttää perättömästä lausumasta. Todistajaa voidaan kuulla pääkäsittelyssä näkösuojan takaa tai asianosaisen tai muun henkilön läsnä olematta, jos se on tarpeen todistajan turvallisuuden takia. Rikosasian todistaja saa tarvittaessa tukea ja neuvoja rikosuhripäivystyksestä. riku.fi. Todistajan uhkaaminen on rangaistava teko. Uhkailu- tai väkivaltatapauksessa todistajan tulee ottaa yhteyttä poliisiin tai syyttäjään. Todistajan palkkio. Todistaja on oikeutettu todistajan palkkioon. Käytännössä tämä tarkoittaa päivärahaa, matkakulujen korvaamista julkisen liikenteen mukaan sekä korvausta mahdollisesta palkanmenetyksestä tai muista suorista kustannuksista. Todistajalta kysytään kuulemisensa päätteeksi kuluista, jotka hänelle on oikeuteen saapumisesta aiheutunut. Oikeus päättää korvausten lopullisen määrän. Olen Martti Juntikka ja toimin laamannina Varsinais-Suomen käräjäoikeudessa. Todistajaoikeudessa kuultaessa paikalla ovat oikeuden jäsenet, jutun asianosaiset, oikeudenkäyntiavustajineen ja sen lisäksi rikosasioissa virallinen syyttäjä. Istuntosalissa voi paikalla olla myöskin yleisöä. Oikeuteen tuleminen todistajana on useimmille ainutlaatuinen tilanne ja on ymmärrettävää, että se helposti myöskin jännittää. Ja aina voi olla yhteydessä myöskin käräjäoikeuteen tai tuomioistuimeen tämän kutsun lähettäneeseen henkilöön ja kysyä toimintaohjeita. Ja oikeuden istunnossa tilanne istuntosalissa on rauhallinen. Puheenjohtajalta voi aina kysyä esimerkiksi, jos ei ymmärrä kysymystä, siihen selvennystä. Tai sitten myöskin tilanteessa, jossa epäilee, että tarvitseeko hänen todistajana vastata tuohon kysymykseen. Lisätietoa todistamisesta oikeudenkäynnissä löydät osoitteesta oikeus.fi/todistaja.